ます。Paina kaveri alaspäin. Heti kun jalat aukeaa, niin lähdet nousemaan ylös.
Nyt kaivat sieltä väkisin sitä kättä. Hyvä. Tuva takaisinpäin sieltä, lähde ohittaa. Just noin jätkä, koko ajan töitä. Kaveri makaa ihan passiivisen, puolustaa vaan. Kyynärpäät sisällä, stop! Ottaa omat ylös. Hyvä Jarkko. Hyvä minuutti jäljellä. Älä kädet ylhäällä. Suorat sitten sitä. On mies luoneen kautta. Joka alhaalla, koko ajan kysyn minuutta alhaalla. Mennään eteenpäin, ei se ylety siellä. Kustua ja nyt koukut! Takakäsi! Noin! Koukut perä! Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Hyvä! Mä lähden sotimaan, vie paketin kanssa. Hyvä Jarkko! Noin! Parikin tsekkaa aikaa tehdä hommia. Lähden vaan aktiivisesti tekemään. Kunto on kyllä kesällä. Tos kättä tarjoaa. Action! Nyt hyvä ohitusyritys vielä. Kädet sisään nyt vielä. Ohita, ohita, ohita. Hyvä yritys sinne vielä. Hyvä. Stop! Hyvä oli. Oi! Niin, Jarkko. Keskihan haltuu. Omat aloitteet nyt. Noin! Just noin! Keskihan haltuu. Hyvä! Pää liikkuu, sun pitää tulla siellä. Ja lyö, lyö! Noin! Noin! Älä mennä! Tässä kaksoisyökkäys. Kädet ylhäällä ja keskihan haltuu. Rohkeasti lähelle. Älä mene suoraan, sun pitää mennä sieltä alakautta. Kaksoisyökkäys. Ropakautta. Hyvä, no mennä. Hyvä, hyvä, lyö vaan lisää. Pidä se happi! Jalat yhteen! Juuri noin vaikka! Ja nyt lähdet sit hakee ohitusta. Nyt hakee kiljotiin. Noin! Ja nyt lähdet työstää ohitusta. Arni ensi kiinni ja sit... Kaveri joutuu vaan passailemaan. Arni ensi kiinni. Mä voin hakee hauskaa, Arni joutuu. Olen maastettu polveita. Mennä polveita. Action! Käsisin polveita. Jalat on auki nyt. Nyt voi hakee ohitusta. Hyvä yritys. Noin. Taas on jalat auki. Just noin. Ja nyt pidät päin. Ei mitään, mitään, mitään. Hyökkää, hyökkää. Puolet jäljellä. Kimura vasen käy. Käy kimura. Enää puolet minuuttia. Tänne haltu. Kimura sviitti. Sviit vaan kimura. Ja vaan tiukkana se väli sieltä, ettei saa painetta. Action! Sviippaa, sviippaa. Jopa porttuneen vähän ylöspäin. Kyllä ne töitä, kun mennään pystyy taas. Kaiva, kaiva, kaiva. Tuo oma persoon taivaan. Arni uudestaan kiinni. Siin kimura, kimura, kimura kautta. Minuutti. Kimura kautta. Lähdetään hakemaan ylöspäin pois. Jarkko töitä, töitä, sinne. Laita kimura otteen ja sieltä lähdet työstään. Ja se yhden niin. Varkaa. Yhden. Salamaan jalkoja ohi. Ylöspäin sisään. Stop! Ylös. 40 sekkaa. Ylös. Nyt tarkkana. Hyvä. Jarkko, hui! Kädet ylös ja uit sen käsi alta. Päät liikkeen. Just noin, lyö, lyö, lyö! Älä mene kiinni, kun lyö! Matti, ne koukut. Muista se kaksoa. Älä mene sen kiinni, kun... Haiva underhookki. Nyt on hyvin kiinni. Haiva uutta hakkeempi. Noin. Mä oon paikku itse sieltä. Mä oon paikku. Mä oon paikku. Mä oon heti. Nyt alle minuutti jäljellä. Nyt Jarkko hyökkää. Nyt lähdet tekee töitä. Kunto kestää. Mene sekaan vielä siinä. Action! Hyökkää, hyökkää, nyt kaula haltuu. Hyökkää, hyökkää. Stop! Hyvä, Jarkko!